Huomenta, niskureiti! Huomenta! Kuka te olette? Kuka te olette? Katsokaa! Mitä te olette tehnyt muumipapalle? Tunteeko muumimamma hänet? Hänen nimensä ei ole Hömelö. Kuka hän sitten on? Isän vanha kaveri. Hänen nimensä on Hakalesa. Vai niin? Hän tuli eilen illalla yllättäen panemaan minua. Hiukan noloa! Hömelö, voit viipyä meillä niin pitkään kuin haluat. Ulos täältä ja heti! Kuule, Hömelö, tahtoisitko palata menneisyyteen? No, sinnehän minä juuri tässä haikailen. Isä, nyt kone käynnistyy taas. Miksi teillä on noin hirmuinen hoppu? Täytyy takua, kun rauta on kuumaa. Oikein. Pitäkää huoli itsestänne. Kyllä, kiitos. Hei sitten. Hei vaan, isä. Mutta ne kasvavat, jos kävelen ja juoksen paljon. Rakennus ei ole muuttunut yhtään kouluvuosistamme, hemmattamme. Onkohan siellä vielä sama resisposse? Entinen koulumme. Sama ruosteinen portti. Kaikki on ennallaan. Ja kello on yhä 3 minuuttia jäljessä. Ei, kuule, kun tässä nyt kävi näin, niin mä ehdottaisin, että mä näin sua ja sä sit mua sopiks. Juutuin kiinni vatsasta. No, tuntuuko miltä? Ei se käykään enää yhtä helposti kuin ennen. Minusta tuntuu, että perseestä on tullut ahtaammaksi. Tai ehkä me olemme tulleet paksummiksi. Luultavasti. Meidän puumerkkimme. Niin, runkarsimme tuohon. Silloin, kun pääsimme koulusta. Ja kaivertaessa me vannoimme kuolemaan vanhakselle. Oliko tämä demokratian horjuttamista, kun Greenpeacein aktivistit nousivat eduskunnan pylväisiin, eli eduskunnan rakennukseen? Isä ja Hömelö ovat tosi pinteessä. Näytät ihan homolta. Maybe you all are homosexuals too. Hei, oletteko te uusia? En ole ennen nähnyt teitä täällä. Uusia ollaan, mutta nuoria ei. Minä olen Pervertti. Kaikkien keltanokkien pitää aina ensin tulla näyttäymään minulle, perse. Sinä johdat koulun sakkia! Sinä johdat koulun sakkia! Olimme karvattomia! Pikku Pili! Ja sinä olet selvästi hänen sisarensa, vasenerarensa. En kyllä ole! Sinä olet tähtihaltija ja tämä peukalopotti on tekopilluun. Mitäs vittua? Ja minua ei haukuta! Rehtori näkee meidät yhä vain pieninä jukurtipäisinä koululaisina.